Ilveksen urheilujohtaja Miika Takkula, europelit käynnissä. Tämä taitaa olla urheilujohtajalle sitä kiireisintä aika. Ehdottomasti kiireisintä ja parasta aikaa. Siirtoikkuna myöskin käynnissä. Avaa vähän, mistä koostuu tällä hetkellä Miika Takkulan arki. No kyllä tietenkin katsotaan koko ajan sitä, että onko markkinassa mahdollisesti meille sopivia pelaajia ja samaan aikaan sellainen positiivinen asia, että Ilves on tuossa esiintynyt edukseen ja sitä kautta on kiinnostusta meidän muutamia pelaajia kohtaan ja sitten taas käydään niinku semmoisia alustavia taustalla olevia keskusteluja siitä, että voisiko mahdollisia siirtoja myös saada sitten tonne maailmalle Ilveksestä. Mutta tässä se aika lailla on sitten totta kai kaiken keskellä haluaa pitää kuitenkin kiinni siitä tärkeimmästä, eli siitä jokapäiväisestä tekemisestä joukkojen arjessa ja kyllä me niin päivästä toiseen tämän kaiken kiireen ja muun keskellä keskitytään siihen, että miten me ollaan taas vähän parempia ja miten me pystytään valmistautumaan seuraavaan peliin niin, että me ollaan taas pikkusen parempia. Eli tavallaan noista kahdesta asiasta tämä kesän kiire koostuu. No nyt ollaan täällä Hollannissa, totta kai europelit tällä hetkellä siellä niin kuin kirkkaimmissa valoissa tämän kauden osalta, niin kuinka iso osa Ilveksen tekemistä nämä europelit on? On ne merkittävä osa, niin kuin strategiassakin on laitettu, että halutaan olla siellä top 3 vuosittain, jotta pystytään niin kuin pelaamaan säännöllisesti näitä europelejä. On loistava mittari sille, että missä Ilves niin kuin joukkueena, missä yksilöt menee suhteessa sitten eurooppalaisiin kovempiin kilpailijoihin ja sitten totta kai loistava ikkuna niin kuin pelaajille, valmiuksille, kaikille seurassa toiminnan näyttää, että mitä on Ilves ja mikä meidän osaaminen on ja sitä kautta mahdollistaa sitten varmasti myös verkostoitumista ja mahdollistaa tosiaan näitä pelaajamyyntejä, mitä viime vuonna tapahtui tuossa Juhani Pikkaraisen ja Santeri Haaran osalta ja siinä on niin kuin monet vaikutukset. Viime vuonna palattiin pitkän tauon jälkeen europeleihin, sieltä hyvät muistot Viini Djurgården peleistä. Mitä niistä hetkistä voi ammentaa nyt, kun ollaan taas tänä vuonna vähän niin kuin samassa tilanteessa? No ehdottomasti se, että yksittäisissä peleissä on turha niin kuin katsoa sitä, että mikä on niin kuin vastustajan joukkueen arvo tai mikä meidän arvo. Että se isoin asia on se, että me lähdetään pelaamaan sinne omalla identiteetillä. Me pystytään haastamaan vastustaja, löytämään ne kohdat, mihin me voidaan iskeä. Ja sitä kautta niin kuin tavallaan näissä ottelupareissa tasoittaa niitä ennakkoon asetettuja niin kuin eroja. Sitten tietysti viime vuodelta me pystyttiin todistamaan se, että ilvesläisellä tavalla pelata, me pystytään haastamaan näitä joukkoita, me pystyttiin tekemään yksi tällainen niin kuin yllätys, mikä antaa meille totta kai paljon sellaista niin kuin kokemuspääomaa siitä, että se ei ole vain puhetta, vaan me oikeasti pystytään sellaisiin tekoihin. Ja kyllä mä olin tosi vaikuttunut siitä, että Djurgården pelin jälkeen esimerkiksi, vaikka sitten ei menty siitä jatkoon, niin miten joukkue ja valmennus vielä, vaikka periaatteessa europelit oli ohi, ne käsitteli sitä peliä, katsoi ne videoklipit, mitä me oltaisiin voitu tehdä paremmin, mitä seuraavalla kerralla, kun meillä on tämän tyyppinen tilanne, pelataan tuollaisen yleisön edessä, tulee tällainen paine, minkälaisia pelitekoja me silti voidaan tehdä, jotta me voidaan pärjätä näissä peleissä. Ja sitä kautta niin tämä on niin kuin prosessi, mitä koko ajan me halutaan kehittää. Ja mun mielestä me ollaan Ilveksenä niin kuin tosi hyvässä tilanteessa siinä, että aurinko nousee edelleenkin huomenna, voitti Ilves tai hävisi Ilves. Ja tämä ei niin kuin määrittele Ilvestä, mutta on meille niin kuin mieletön mahdollisuus oppia, kehittyä ja sitten totta kai lähteä niin kuin hakemaan niitä yllätyksiä ja mennä näistä yksittäisistä ottelupareista jatkoon. Ja tänä vuonnakin Tammelassa jo osoitettiin, että pystytään nimenomaan haastamaan näitä kovia joukkoja, AZ Alkmaar. Nyt kun ollaan täällä Hollannissa sitten toisessa osaottelussa vastassa, mutta näetkö sä, että siitä viime vuodesta on nimenomaan opittu näitä hetkiä varten? Kyllä, totta kai. Ja tämä on uusi yksittäinen peli ja tapahtuma, mutta niin kuin äsken totesin, että tuolla tavalla lähestymällä sitä ottelua, niin kyllä mä tosi paljon luotan siihen, että valmennus ja pelaajisto on tänään valmiita tähän peliin. Ja jokainen tietää, me tarvitaan nappisuoritus, mutta se on, niin kuin sanottu, on hieno mahdollisuus ja mä näen, että meillä on kaikki mahdollisuudet olemassa siihen. Niin kuin sanoit aikaisemmin, matka on vasta alussa, mutta selkeästi sitä strategiaa ja prosessia viedään jo myöskin tulevaisuuteen. Otetaan muutama sananen siitä, kuinka katsotaan jo esimerkiksi ensi kautta ja sitä seuraavaa kautta valmennusryhmä, pelaajat. Mitä sanot siitä? No koko ajan tässä myös rakennetaan sitä 26-27kin vuotta, että niin kuin on nähty näistä meidän muutamista rekrytoinneista, niin kaikessa sopimusrakenne on nyt
sillä tavalla, että 26 ja 27 löytyy siellä. Et siinä mielessä niin näen, että Ilves on tosi hyvässä tilanteessa, että me katsotaan koko ajan. Pelataan niin kahta peliä, katsotaan tähän hetkeen, mutta tietenkin mun tehtävänä on tässä sitten katsoa pidemmällekin ja turvata se, että Ilves pystyy olemaan menestyyn ja pystyy saamaan sitä jatkumoa tulevaisille kausille. Mä itse näen, että mulle se isoin mittari on se, ei yksittäinen ottelu tai yksittäinen kausi, mutta urheilujohtajana pitäisi pystyä turvaamaan ne toimintaedellytykset niin, että vuodesta toiseen Ilveksellä on mahdollisuus menestyä ja pelata näitä pelejä. Ja se on tosi tärkeää muistaa tämmöisissä hetkissä, missä tunne saattaa viedä mukana. Haluan nostaa myöskin nuoret pelaajat vielä esille erikseen. Heilläkin on nähty nyt debyyttejä myöskin euroympyröissä, kuinka tärkeää se on strategisesti, että saadaan niitä omia nuoria sieltä nostettua ylöspäin. Erittäin tärkeää, että olihan meillä tosi tuossa Roope Riskikin antoi hyviä näyttöjä viime matsissa siitä, että vanhakin vertyy, mutta joo, totta kai tiedetään, että markkina-arvo, tämmöinen vastikkeellinen urheilutoiminta, pelaajamyynnit, niin kuin se lähtökohtaisesti on niissä alle 23-vuotiaissa, alle 21-vuotiaissa pelaajissa se isoin mahdollisuus. Ja sitten me pystytään kasvattaa ja kehittämään sellaisia pelaajia myös näihin otteluihin, niin se mahdollistaa tosi paljon. Loppuun vielä, Miika, katseet tähän iltaan. Minkälaista spektakkelia sä odotat AFA-stadionilla? Odotan kyllä tosi paljon, että tulee varmasti saman tyyppinen ottelu kuin mitä nähtiin tuolla Tammelassa. Molemmat hyökkäävän jalkapallon pelaavia joukkueita ottaa sillä tavalla riskejä hyökkäyssuuntaan, mikä sitten tekee pelistä välillä aika aaltoilevaa. Ja sitä kautta uskon, että me nähdään, pelikuvalta aika samanlainen peli. Ja kyllä mulla on sellainen ajatus, että ratkaisu menee sinne aika lailla loppuhetkille ja sitä varten niin tiedän, että me ollaan ainakin valmiita pelaamaan pitkän kaavan mukaan, että meillä on siinä mielessä hyvin levätty viikko ja meillä on tosiaan tuossa pelattu kautta pidemmän aikaa, että siinä mielessä näen vaan mahdollisuuksia meille, mitä pidemmälle tuo ottelupari pysyy elossa.